Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Se on tupu täällä vuoden viimeisen videon parissa. Toivottavasti teillä on ollut jokseenkin hyvä vuosi. Tämä vuosi on ollut todella rankka aika monelle ja me tiedän sen. Joten joo, Ensi vuoden puolella alkaa taas tulla videoita, minulla on vielä tarkoituksena juhlia kavereiden kanssa uutta vuotta tänään. Ja rehellisesti sanottuna, minä on ollut hieman loman tarpeessa. Me tykkään tehdä paljon videoita, mutta kun niitä tekee paljon putkeen, monia päiviä putkeen, editoin niitä ja sitten on muutakin tekemistä, niin se alkaa hieman rasittaa ihmistä niin me voin huolella sanoa, että tämä joululoma, jonka me otin YouTubesta, on ollut todella terveellistä. Ja se auttaa minua pysymään positiivisena ja tekemään videoita tulevaisuudessa sillä innolla, että ne ei vaikuta kenestäkään pakotetuille, koska ne ei ole pakotettu ja siinä vaiheessa, kun mä taas nautin niiden tekemisestä. On hyvä palata YouTubeen, mutta täytyy sanoa, että tämä loma, mikä me otin, oli todella tärkeää. Mutta hei, siitä sen enempää puhumatta, minä haluan toivottaa kaikille hyvää joulua, ei joulua, tupu, tupu, nyt ei ole enää joulu. Hyvää alkavaa uutta vuotta, ja nyt päästäänkin puhumaan itse asiassa minun kanavan tulevasta vuodesta. Me tuun tulevaisuudessa keskittää myös tulevaisuudessa enemmän aikaa minun vlogikanavalle, ja minä haluan nyt käydä läpi teille minun vlogikanavan tulevia videoita tai ainakin joitakin videoideoita, joita minä tässä kuluneen vuoden aikana on saanut. Ja nyt kun me kerron mun videoideat nyt, niin jos joku muu tekee samanlaisia videoita ensi vuonna, niin kukaan ei voi syyttää minua matkimisesta. Mutta joo, tosiaan, nämä seuraavat videoideat on kuinka paljon roskia me pystyn keräämään tunnissa. Itse asiassa tätä saa matkia. Kuka tahansa saa varastaa tämän videoideana, koska tämä auttaa ympäristöä, jos te menette kerää roskia, niin joo, ihmeessä haastan, haastan kaikki suomalaiset YouTubetteja tekee ensi vuonna videon, kuinka monta roskaa saan kerättyä tunnissa. Ja toinen idea, mikä mulla on, on ollut. Tää on, on ehkä vähän tylsä joistakin, mutta minä haluan kaivaa niin syvän kuopan kuin mahdollista. Sitten minun syytettiin joku aika sitten siitä, että minä en osaa sytyttää nuotiota oikein, niin minä haluan tehdä videon siitä, miten sytyttää nuotio oikein mihinkin paljon paljon tilastoja siitä, että miten eri ihmiset sytyttää nuotiota. Me on kysyä mun, äidiltä, mun iskältä, parilta kaverilta armeijasta, jotka on käynyt sen. haastella ehkä savastiakin asiasta, että miten se opetettiin sytyttää nuotio ja kaikkea muuta tällaista kivaa. Että katsotaan, miten ihmiset sytyttää nuotiota. Kyllä, tämä, tämä tulee olemaan videoidea. Sitten me otan myös luultavasti pöydälle pari vakavampaa asiaa. Mä haluan puhua päihteistä, rasismista ja tasa-arvosta ja esimerkiksi koulukiusaamisesta. Nämä tulee ole todellakin paljon tulenarempia ja vakavampia aiheita, jotka vaatii minulta todella paljon työstämistä. Niistä me en nyt puhu tässä, mutta nämä on asioita, jotka varmasti vaikuttaa moniin minunkin seuraajista, ja sen takia me haluan puhua niistä, ja me haluan antaa omat näkemykseni näihin asioihin, koska se voi sitten tulevaisuudessa auttaa teitä toimia asioiden kanssa jollakin tavalla paremmin, mutta jos joku nyt välttämättä heti alua uudella jotain, niin esimerkiksi tubuhan ei ole koskaan polttanut tupakkaa tai käyttänyt minkään näköisiä alkoholia voimakkaampia päihdeaineita, eli itse olen pysynyt aika puhtaana, mutta mie tiedän paljon henkilöitä, jotka sitten ovat Ehkä tehneet jotain muuta ja me haluamme myös kertoa teille hauskan, itse tietyllä tavalla hauskan tarinan siitä, miten esimerkiksi voimakkaampia huumausaineita aikoinaan joku 100-200 vuotta sitten käytettiin, esimerkiksi täällä Autokummun kaivoksessa, siihen, että ihmiset jaksivat tehdä töitä paremmin ja lopulta ne korvattiin kahvilla, niin niiden lääkkeiden käyttäminen lopetettiin kokonaan. Me katson, jos me saan siihen jonkun asian ammattilaisen haastattelun, mutta joo. Nämä asiat tulee ole suhteellisen vakavia ja minä haluan niin kuin, antaa niille kunniaa jokaisessa omassa videossaan. Se nämä videot tulee kertoa teille aika paljon minusta ihmisenä. Ja muuten minusta ihmisenä vielä sen lisäksi, että me tekee luultavasti pari alkuelämän tarinaa nytten YouTubeen. Tää tulee olemaan vähän outo projekti, mutta minä haluan ruveta tekemään digitaalista elämänkirjaa. Se, se tulee ole mielenkiintoinen projekti, mä nähdään siitä sitten enemmän ensi vuonna. Ja että minun koko kanava ei tulisi ole millään tavalla sellainen jäätävän iso tuota niin, vakavista aiheista puhumisen kerho, niin minä haluan myös tehdä hauskempia videoita. Minä haluan rakentaa valtavan lumiukon vielä tänä talvena ja katsotaan, mitä siitä sitten tulee. Mutta hei, tässä on vaan pari ideaa minun ensi vuoden vlogivideoista. Minä tuun tekee myös paljon pelivideoita. Minä haluan kutsua Entistä enemmän suomalaisia YouTubettajia tekee tekee kanssa yhteisiä Minecraft-videoita. Mun täytyy tehdä, myönnän tämän nyt rehellisesti, mun piti viime kesästä asti tehdä Jyksedille pelikarttia, se on vieläkin kesken, minun on pahoillani ykset. Ah! Mutta hei! uusi vuosi, uudet kujeet. Jos työ ammutte raketteja, olkaa täysikäisiä. Tupu, ei voi missään nimessä nyt julkisella videolla kannustaa ketään alaikäistä ampuvan raketteja, koska sehän on laitonta. Alkaa tehkö niin, pitäkää huolta, että olette täysikäisiä. Ja kun olette täysikäisiä, niin varokaa, myös, että ette räjäytä itteenne, laittakaa suojalasit, noudattakaa rakettien mukana tulleita turvaohjeita ja muutenkin yleisiä turvallisuusohjeita, mitä niistä nyt ikinä tuleekaan mukana tai minkälaisia ohjeita niistä on niiden käytöstä annettu. Mutta hei, tämä oli tällä kertaa tässä. Nähdään ensi videon parissa ensi vuoteen. Näkemiin! Um.